Tervetuloa ja tosi mukava nähdä, ettei on niin monta siellä katsomassa tätä meidän askartelunurkkausta. Eli se, että kun sä olet siellä mukana, niin mitä sä tarvit? Niin sä voit siis osallistua tähän meidän kaa. No, sä tarvit ensinnäkin lehtiä, tai siis mikä tahansa paperi käy. Ehkä ei nenäliina, mutta siis mikä tahansa lehti. Sitten tarvitset sakset. Meillä on ihan kahdet, mutta yksilläkin pärjää. Sitten tarvitset liimaa. Voi olla myös erilainen. Tai sai käyttää myös teippiä. Sitten tarvitset nitojan. Ja ehkä niittejäkin. Ja lankaa sekä neula. Ja nyt sitten katsotaan, mitä kaikkea jännää näillä saa aikaiseksi. Täällä askartelunurkkauksessa. Montas mulla on jo 2, 3, 4, 5. 50 piti olla. 6. Noniin. Ja sitten sä voit ottaa pari varakappaletta ihan varmaan. Niin, just. Joo, semmoista. Mites täällä tonttujen askartelupajassa hommat etenee? Kyllähän nää tästä... Mä oon puhunut koko ajan kolmioista, vaikka neliöitähän tässä ollaan tekemässä. Tää nyt on vähän... No mitäs pikku Martta Tonttunen on mieltä tästä harjoittelija-apulaisesta? Miten sujuu? Erittäin hyvin menee hänelle. Kyllä siitä vielä valmis saadaan. Se on hyvä, kun sä teet kaikki yksi kerrallaan. Mä vaan revin noi sivut ja sit mä leikkaankin nää vielä tälle yhtä aikaa. Mulla on nyt tässä kuulua. Sit pitää ehkä katsoa, että näistä tulis silleen, että onks nää tasapaksuja. Tai siis silleen tasaisesti näissä. No eihän ne oo. Eli sit mulle tuleekin vähän pienempi himmeli tästä. Tää ei mistään kohtaa suora tämmönen neliö. Laittaaks jos pöytän? Ehkä toivottavasti. Mitäs sit jos ne on eri kokoisia ne neliöt? No sit ne tulee vähän eri kokoisia, mutta eihän se mitään haittaa. Yks. Liian paksuksi tuli. No, ne voi olla vähän eri kokoisia. Okei. Okay. Ja sit käännetään ja sit liimataan nämä mitkä jäi ilman niinku. No mitäs tällaisenkin pienen nyt sitten liimaat? Ehkä teidän pitää tehdä nyt yhteistyötä, koska teillä on vaan yksi liima. Mä liimaan sun ja liimaan sä mun. No aloita. Kokeillaan näin. Oho. Vähän repes. Siltä kuulosti. No eihän tää pysy. Eihän tää, joo, tää irtoo ihan. Saaks sitä painaa? Meneekö sit ihan lyttyy? Menee. No sitä voi sit niinku tehkö... Nostella. Niin. Pitääks se olla samoite päin ne? Et siis nyt kun mä oon tän laittanut... No siis jos sä haluisit, niin sä voisit kääntää ja sitten tehdä tän, mut jos haluaa olla kätevämpi, niin sitten... Mut kato, kun tässä on nyt toi tulee päälle, tossa. Niin pitääks mun tää sitten tehdä silleen samoin perin, että tää puoleinen tulee päälle? No ei sillä varmaan mitään. Okei. Okay. Hyvä. Eikö sun mukavaa tämmöistä? Joo, nyt ei taas voi puhua. Nyt ei taas voi puhua, se on vaikea.
Me ollaan voiton puolella, kenelläkään ei ole sakset vielä tuli jalkapöydässä. Ja... Niin. Ei ole tarvittu vielä niitä laastereita. Ei oo. Sormet alkaa olla liimassa. Okei, okay, no niin. Niin sulla oli nyt erilaisista lehestä kuin mulla. Okei, okay, ja sitten... Voidaan katsoa, että kummas tulee parempi. Okei. Okay. Sitten vaan seuraava samalla tyypillä. No niin. Hyviä nää kaikki. Selvä. Tässä huomaa, että mä en oikein. Mitä ihmettä? Kolme kertaa sama puoli. Kai se sitten niin oli. Joo. Unohi jo. Siis kolme kertaa samalta puolelta pitää laittaa nää. Kai se sitten. Kun muistin, mutta se oli niin. Kaksi kertaa tulee samalla. Ei. Nyt on liimattu kyllä jotain ihan väärin. Ihmettelin, että miten niinku yhtäkkiä onkin enemmän niinku liimattavaa tolleen kuin ennen kuin on kääntänyt. Askartatko sä paljon niinku muuta? No en todella. En edes muista mitään. Onks tää nyt ihan sen näköinen kuin tän kuuluis olla? Jaha. Joo, siis niin kuin en askartele. En ole kauheasti joo. Sillä. Ollaanko tälleen varastelta liittää? Niin. Ei ole lavasteet valmistautunut tämmöiseen, kun pitäisi olla useampi liima. No, ehkä tämä. Mikä kiire on? No, mutta tulee pitkä video. No enkä leikki. Lampukiri. Mut mieti, jos olisi vielä toinen oppilas. Ei riittäisi pöytä eikä liima eikä mikään välineet. Voisi olla kuule sekaisin kerälehdet. Tulisi kuule pitkä video. Yksi oppilas ei ole nukahtanut tuolla lattialle. Tosi mukavaa. Oletteko koskaan tehnyt himmeleitä muuta? Meniskään niissä hermo? Menis. En oo tehnyt. Niitä voi tehdä pilleistäkin ja kaikkea. Niin joo. Totta. Noni, nyt on. Sitten ne yhdistetään. Sä voit vähän siinä sommitella, että miten sä haluut ne, jos sulla on joku semmonen ajatus kuloimmista. Okei. Okay. Ja sitten lopuksi sä teet keskeltä vielä, että saadaan se semmoseen pyöreiseen muotoon. Mitäs me oltiin tekemässäkään? Niin, tuollaista... Sä voit tehdä, jos sä haluat, niin sä voit liimata ne, jolloin sitten on helpompi ehkä. Irrottaa ne. Siis tota... Miten tästä saa niinku tähden muotoisenkaan? No ehkä laitat näin ja sitten mä tiedän, kun lopuksi yhdistetään nämä keskiosat täältä sitten. Aha. No mä katson, kun sä teet. Mä niinku sommittelen silleen samalla, eli niinku... Ei silläkään varmaan niin väleä ole, että voit itse. Kun tää on sitten tää on tämmönen erilainen. No, sä voit itse siitä valita. Selvä! Sittenhän se voi miettiä niinkin, että jos haluat kaikki nää esim. Keskikohdat on samaan suuntaan tai jotain nää niinku. Aivan, niinpä niin. Miten nyt sit haluu? Mutta ihan voit käyttää omaa mielikuvitusta. Tehdä siitä semmoisen sunne. Sanotaan nyt, että on aika vähissä tämä mielikuvitus tällä hetkellä. Kun mä en tajuu niinku yhtään. Vai? Ihan mä laitan nää kaikki toisiinsakin. Okei. Okay. Siinä on pieni ongelma. No niin, nyt. Aa, sä oot nidonnut ja näin kiinnikin vai? Niinku, siis jotenkin.
Ja sitten, se on tällä pötkö. Sitten laitat niitä keskikohtia niinku yhteen. Siis kai, niinku... Kai. Sitten tonne. Ja tuohon. Jemma tekee. Vau, wow, en olisi uskonut. Herra jästä, onpa muuten hauska. Onko sulla tällään vähän pullukka tää? Tällään vino? Niitä niin. Ai niin, se saa tolle. Okei, kun mä ajattelin, että se on tollain niinku mulla vähän... Se on niinku kukka, mikä menee silleen nuppuun. Äärellinen paperi. Se on tommonen kiiltävä paperi. No niin, siitä se vaan johtuu. Sitten se voi laittaa tommosen narun siihen, jos se haluaa tätä lipusta. Noi. Nyt se on siinä. Hieno. Mut se ei kyllä, vaikka sitä työntäis vähän silleen suoremmaksi, se ei kyllä kahdesti mene. Joo, semmonen tuli. Joo. Sitähän tää voi vaikka spraymaalilla, kullanvärisellä maalata. Sprayata silleen kultaseksi. Tässä vähän tällaista pientä joulunäpertelyä.